Huomenta, huomenta. Mä tuossa jo pelästyin, että multa meni. Huomenta vaan. Mä pelästyin, että multa meni toi 128 gigaa muistikortti tästä vehkeestä. Menikin. Muistikortin lukija. Multa menikin muistikortin lukija. Nyt sitten. Onkohan mulla? On mulla tuossa jonkunlainen muistikortin lukija. Hitto, tää voi olla. Hetkinen. Onneksi täällä on näitä muistikortin lukijoita. On täällä onneksi kaksi kappaletta vielä. Kaksin kappalein tässä onneksi vielä. Tässä on. Joo. Lähdetään nyt katsoa sitä kahvia nyt sitten, kun muistikortin lukija petti pahasti. Piippasi niin, että lähtee. Mä ajattelin, että nyt menee muistikortti. Nyt meni muistikortti tästä vehkeestä. Tai onko se saisi muistikorttia ollenkaan? Niin. Oli muistikortti, mutta kun muistikortin lukija meni, onneksi meni muistikortin lukija. Eikä vain 128 gigan muistikortti. Onneksi ei mennyt se, vaan meni se muistikortin lukija. Onneksi. Onneksi meni vain se. Hitto, mä pelästyn. Nyt multa menee 128 gigan kortti meni siinä, että lähtee. Mutta ei onneksi mennyt. Ei onneksi mennyt. Säästyttiin vähällä. Pelästyttiin pahasti. Pelästyttiin jonkun verran, mutta säästyttiin vähän. Säästyttiin vähältä. Onneksi. Onneksi säästyttiin vähältä. Nyt sitä kahvia äkkiä. Oho. Nyt sitä kahvia äkkiä. Niin kuin, että saadaan kahvit tulille. Joo, ja sitten täällä on tämmönenkin, kun mä otin tuosta pois tuosta, mulla on pyörinyt lattialla tämmönen, vuoden melkein tuossa lattialla pyörinyt tämmönen kuppi. Tämmönen kuppi on pyörinyt vuoden melkein lattialla. Mr. Trump, in the Mr. Trump. Mr. Trump on pyörinyt melkein tuossa vuoden tuossa lattialla. Niin nyt mä otan sen pois siitä pyörivästä lattialta vuoden. Ajatelkaa kohta vuoden. Pyörinyt lattialla, niin nyt se ei pyöri lattialla enää ollenkaan. Että sellaista. Joo, ja nyt sitä äkkiä sitä kahvia, niin että lapaa ruskaa. Joo, ja sitten katsotaan nyt nopeasti tää homma. Ei siellä paljon kahvia nyt ollutkaan. Kahvia täällä ei paljon ollutkaan. Että sellaista. Joo, yleensä mä nousen siinä, jos joku ihmettelee meikäläisen aikaista herätystä, niin yleensä 8 aikaa. Mutta mä ajattelin, että mä testaan nyt sitä, minkälaista on mennä vähän aikaisemmin nukkuun ja herätä vähän aikaisemmin, kuin yleensä mä nukun. Jos en mä herää 8, niin mä nukun ainakin yli 10. Niin nyt se olisi hyvä herätä vähän aikaisemmin, ettei nukuta niin kovin myöhään. Ja mitä jouluun tulee, niin ei vittis nukkua koko päivää. Ei vittis nukkua sitten koko päivää. Näin se vaan menee. Laitetaan tää, kun tää on putsattu, niin tänne takaisin paikalleen. Moni on sitä mieltä, että tulisikohan sitä joulukalenteria taas perinteisesti sitä joulukalenteria, missä joulupukki tulee availee joulukalenteriluukkuja ja puhumaan niitä sun näitä, niin sitä moni odottaa, että alkaisikohan se taas nyt perjantaina ensimmäinen joulukuun päivänä, alkaisiko se sitten joulukalenteri. Niillä on 22 joulukalenteri, alkaisikohan se taas, kun moni odottaa sitä varmaan taas, että tuleekohan se. Saa nähdä, tuleeko. Näin, mutta nyt sitä kahvia, nyt tuosta suotavasta kahvia ja testataan, miltä kahvi maistuu toisella kahvinkeittimellä. Ei tolla, ei hopeisella kahvinkeittimellä, vaan mustalla, missä on aika katkaisin. Niin miltä maistuu siinä sen kahvi. Sen keittämä kahvi, miltä se maistuu, niin sitä maistellaan tässä ihan kohta. Näin. Ja muistin laittaa vettä.
Ja mä olin laittanut kaikki näppärästi tota illassa, ennen kuin nukkumaan meni, niin vedet ja kai, ei vedet, kun kahvit kaikki valmiiksi. Mä laitoin vaan vettä koneistoon ja annoin mennä sen, että kahvit tulee ja äkkiä. Tulikin kahvi nopeasti, nopeammin kuin mä kerkisin itse tonne hampaiden pesuun, niin tuli, se sai vähän aikaa odottaa toi kahvi tossa ennen kuin pääsin ottaa kahvia. Joo, mennään tuota katsoa, minkälainen joulukuusi meikäläisillä palaa asia nytten. Mutta ennen kuin mennään sitä katsomaan sitä joulukuusta, niin me käydään viemässä, tai samalla otetaan tästä pari pakettia. Me laitetaan joulukuusen alle tämmönen, tässä on ensimmäinen joulupaketti, laitetaan joulukuusen alle. Tämmönen ensimmäinen joulupaketti. Sitten tässä on tämmönen toinen paketti, tämmönen isompi paketti, laitetaan se joulukuusen alle, vaan odottaan jouluaattoa. Laitetaan ne jouluaattoa, odottaa joulukuusen alle, laitetaan pari pakettia tässä kohta, niin mennään samalla kattoon, minkälainen joulukuusi siellä on. Ja niin laitetaan samalla kaksi pakettia jo joulukuusen alle, odottaa jouluaattoa avaukseen, jouluaattoavausta varten sitten laitamme kaksi pakettia odottamaan joulukuusen alle, odottaa. Pitää katsoa, miten sinne laitetaan sitten joulukuusen alle pakettia. Mennään sitä tsiikaamaan tästä sitten. Tulipas pimeetä. Kyllä tuli pimeetä. Ja niin kuin täälläkin on pimeetä kyllä täällä, että lähtee. Mutta tämmönen joulu. Kuusi meikäläisellä nyt sitten on. Siinä on valot mukavasti. Ja sitten siinä on ne. Sitten mä laitoin tonne vielä alle noi ketutkin. Mutta noita kettujakin voi sitten siirtää tosta noita kettuja tuolta joulukuusen alta, kun täytyy pari pakettia sitten laittaa. Mutta kyllä ne sinne mahtuu kettujen sekaan noi pari tollasta pakettia tänne ketun kanssa samaan. Samaan syssyyn mahtuu tänne sitten. Oi. Hitto, tonne noin ketun kanssa sitten. Mahtuilee tähän pari pakettia mahtuilee tähän sitten. Varmasti laitetaan tänne pari sitten pakettia tähän näin. Noin, nyt siellä on pari pakettia tuo oottamassa. Oottamassa sitten. Pari sitten pakettia joulukuusen alla, niin voidaan noita kettuja sitten vähän siirtää tota paremmin lähemmäs joulukuusta, niin laitetaan sitten noita pakettia tuonne paremmin sitten. Joo, nyt siellä on pari pakettia odottamassa ja sellaiset valot on siinä kuusessa ja ei muuta kuin kahvia koneistoon. Ja sitten nämä, mitkä valot täällä on, nämä. Mä voin laittaa tänne nyt valotkin vielä demostaan, että näette paremmin, niin tota. Nämä. Noin. Nämä. Nämä pimennysverhot on tämmöset. Ne on tällaiset, ne on tältä toiselta puolelta aivan mustat. No ihan mustat tältä puolelta. No ihan mustat näin. Ja ulkona on ton verran pimeetä, ettei sitä mitään näy tota ulkona. Ihan pimeetä siellä on. Tuolla on vaan noin valot tuolla. Ulkona on vaan noin valot. Mut joo, tää on ihan pimeetä ja sit. Ihan tämmöset nää on sitten. Nää on ihan pimennysverhot nämä. Ne meikäläisen ruskeet. Ne ruskeet verhot, mitkä meikäläisillä siinä oli siinä. Ne ruskeet verhot, mitkä siinä aina avattiin. Ja laitettiin ne verhojen ne. Ne verhojen ne systeemit laitettiin. Ne mitkä laitettiin siinä verhojen ne systeemit kiinni. Aina kun laitettiin ne verhon ne nauhat niihin verhoihin, niin ne ei ollut pimennysverhot, niistä kuultiin läpi. Ne oli tavalliset verhot, missä oli verhotangolle tehty sellaiset kappareijat sinne verhoihin kiinni, sellaiset reijät, niin ne oli ihan tavalliset. Musta ruskeat tavalliset verhot ei ollut mitkään noi, ne ei ollut mitkään noi
Ne ei edes läheskään ollut pimennysverhot. Mä ihmettelin, kun niistä kultaa läpi. Ne ei ollut pimennysverhot. Niin nyt meikäläisellä on sitten käsillä aidot pimennysverhot. Nyt sitten on pimennysverhot. Niin kuin sanottuna, pimennysverhot, jotka pimentää. Ihan varmasti pimentää. Sitten kesälläkin, jos aurinko silmille tulee, niin ihan varmasti pimentää. Ja nyt sitten nämä pimentää kunnolla. Nämä on aidot pimennysverhot. Paljon paremmat pimennysverhot nämä kuin mitkä mulla on tuolla makuuhuoneen puolella. Tommoset vaalean siniset, niin kuin noi. Mitkä on tossa. Ei toi ikään niin kuin Pekkaa pahempi toi pimennysverho. Kiitos vaan lahjoittaneet tuosta verhokapasta. On ollut huikea verho toi, mikä on parvekkeen oven edessä, niin se on ollut huikea. Kiitos siitä. Se on ollut hyvä pimennysverho. Ihan 5/5. Mut nyt mun on toisenlaiset pimennysverhot. Vähän niin kuin, noi verhot näyttää vähän tuolta siltä avaruuspeitteeltä, tai siltä, jos tulee liian kylmä, niin laitetaan se tietty peite päälle, jos on hypotermiaa tulossa, niin laitetaan se tietty peite päälle, noin vähän semmoset, noin verhot tuolla, noin. Avaruuspeiten nimellä, niin noin on vähän sen näköiset verhot, mutta pimennysverhot, mustat ja pimennysverhot. Mut joo, semmoset, ei muuta kuin kahvia, ääntä kohtiin ja ei muuta kuin railakasta torstata kaikille ja huomenna se alkaa, joko olet joulukalenteri hommannut. Joko olet joulukalenterin hommannut, huomenna se alkaa, se. Huomenna se alkaa, huomenna se alkaa. Niin sanottu, joulun odotus. Joo, huomenna se alkaa. Ensimmäinen joulukuun luukku alkaa. Eikö se ole hienoa, kun joulukuu alkaa? Mut joo, ei meikäläisillä mitään muuta kuin oikein railakasta joulun odotusta ja lumen kaikille. Ja huomenna se alkaa ja siitä lähdetään kipuamaan sitten 24 luukkua eteenpäin. Mutta ei mitään, huomenna se alkaa jo. Oikein hyvää ensimmäistä joulukuun viikonloppua kaikille. Ja vietetään hyvä joulukuun ensimmäinen viikonloppu, että muistetaan taas, miten ensimmäinen joulukuun päivä tai viikonloppu meni, niin muistetaan se sitten taas riemuisasti. Muistatko, miten viime vuonna meni? Mä en tiedä muistaakaan, miten se viime vuonna meni, mutta kyllä se meni jotenkin, se viime vuonna meni. Yhtään en tiedä. En hirveästi muista, mutta meni se rattoisasti. Mut joo, ei muuta kuin railakasta aamua ja viimeistä marraskuun päivää kaikille. Ja kohta on vuosi 2024. Noin sanotaan. 32 päivän päästä on tämä vuosi ohi. 32 päivää ja tämä vuosi on sitten taputeltu. 2023 on sitten taputeltu. On ollut jonkunlainen vuosi tämä 2023. Tähän on mahtunut ihan huikeita juttuja tähän vuoteen 2023. Katsotaan, miten se vuosi 2024 menee sitten. Kiitos kaikille. Oikein kiitos kaikille melkein tästä vuodesta kaikille. Nyt ei vielä toivosta, mutta sanotaan, että kiitos tähän niin kuin marraskuuhun asti kaikille teille faneille sinne. Te olette 5/5 ja kiitos teille kaikille. Näin se menee. Eli tämä vuosi on ollut ihan huikea sitten tämä vuosi. Kyllä se on ollut huikea sitten. Katsotaan, miten huikea saadaan vuodesta 2024. Tehdään siitäkin huikea. Kyllä me saadaan siitä yhtä huikea tämäkin vuosi. Mutta nyt näihin kuviin ja tunnelmiin. Kahvia naapariin. Jos sä näkee, niin